Juha Paso ja juhannuksen jälkeen palattu taas treenikentille. Tiistaina oli ensimmäiset treenit, miten jalka kulki? Ihan hyvin se näytti kulkeva, että kaikki oli levähtänyt tarpeeksi ja näytti olevan virtaakin aika paljon. No juhannusta ennen MP kävi hakemassa Järvenpäästä 1-4 voiton Jäpsistä. Millainen yhteenveto tuosta pelistä on tehty? No peli oli vähän sen tyyppinen, mitä odotettiinkin. Ja meillä onnistui ne asiat aika hyvin siinä ekapuolella, mitä haluttiin tehdä. Ja sen turvin niin saatiin tehtyä tarpeeksi maaleja ja voitettiin peli. Vahva startti tuossa pelissä. Oliko alle 20 minuuttia 3 ensimmäistä maalia? Oliko tuo osa pelisuunnitelmaa, että heti alusta asti lähdetään painostaa kovaa? No oli se tietyllä tapaa, että tiedettiin miten Jäpsi pelaa ja sitten, että mikä heidän heikkoudet on ja yritettiin niihin iskeä heti alusta asti ja se toimi hyvin siinä alussa ja saatiin ne maalit tehtyä ja lukuisia maalipaikkoja siinä ekaa puolella, mutta sitten toinen puoli aika vähän lässähti, mutta se nyt on valitettavasti aika normaalia, kun johtaa useammalla maalilla. Sitten voidaankin kääntää jo hieman katseita tuohon seuraavaan otteluun. Viime vuoden Veikkausliigaporukka KTP perjantaina vastassa. Sulla on varmaan jonkinlainen käsitys on, että minkälainen joukkue siellä on, niin mitä luulet, millaista peliä voidaan perjantaina odottaa? No kyllä sitä tiukka peli tulee, että Kotka on hyvin pelannut viime aikoina ja varsinkin kotona on ollut aika vahva. Onkohan niillä nyt 3 viimeistä peliä, niin 3 voittoa kotona ja maalierokin taitaa olla joku 11-1. Niin kyllä se vahva kotijoukkue on ja vahva joukkue muutenkin ykkösessä ja katsotaan minkälainen keli on, että tekeekö se siitä vielä haastavamman, mutta kyllä me lähdetään voittaa sitäkin peliä. Entä mitä luulet, mitkä asiat korostuu, että saadaan 3 pistettä Mikkeli mukaan? No kyllä meidän pitää onnistua puolustussuuntaan niin tosi hyvin, paremmin kuin Jäpsiä vastaan. Sitten hyökkäys, tai ei oikeastaan suoraan hyökkäys, mutta niin palloa pitää pystyä piettämään ja puolustamaan niin pallon kanssa, niin se on ehkä se tärkein juttu. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä perjantaina. Kiitos.